No niin, tervehdys taas. Nyt meillä on vähän toisenlainen teema, mitä normaalisti. Ja nyt tuossa lähdetään käymään vähän ulkomailla tuota ja ei ollakaan täällä kotisuomessa ja käymään tuolla Aasiassa päin katsastamassa muutamalta juttua. Niin minä tuossa YouTubessa ja Facebookissa seuraan semmoista kuin Praveen Mohania tuota ja hän on semmoinen intialainen tutkija, mikä tutkailu on niin tämmöisiä muinaisia temppeleitä ja asuinpaikkoja ja sun muuta, niin sieltä sitten hänen sieltä Facebook-sivultaan on tuosta muutaman kuvan tuosta imurannut, niin katsotaanpas niitä tuossa ensiksi. Sitten lopuksi minä näytän yhden mielenkiintoisen kuvan, todella mielenkiintoisen kuvan, mikä nyt herättää vähän monenlaista ajatusta. Katsotaan, mitä meiltä työ ottaa siitä. No tässä ensinnäkin on tämmöinen patsas tuota. Aika taidokkaasti on tehtynä. Että virallisen tiedon mukaan niistä on niin kuin kilikutettuna noita. Mutta katsokaa, miten on hienoja nuo muodot todella. Ja siinä ei sitten varaa ole kyllä tehdä harhaa lyöntiä kyllä ollenkaan, että se särkyy koko. Tai joku osa sitä vaikka särkyy sitten. Niin että mitenkä ne on saanut oikein noita tehtyä. No sitten tässä on vielä toinen samantyylinen perinä tässä on kanssa ja sitten mennäpäs vielä, tässä on sitten kolmas kuva, niin tässä on tämmönen portti sisäänkäynti jonnekin. Mitenkä on siinäkin niin pientä piperystä ja on kyllä niin taidokkaita luomuksia nuo, että on ihan käsittämätöntä, mitenkä ne on voinut ne käsin kilikutella. Jahas, ja sitten tulee tämä mielenkiintoisin kuva, eli tämä tässä. Ja aika pientä piperystä on ja yksityiskohtia on, mutta sitten mikä herättää huomiota, niin on nuo kädet on katkenneet. Ja ne on ne näyttäisi, että ne on niinku on. Mitenköhän sinne voi olla, jos ne on tuohon kokonaisen kiveen on hakattuna, niin mitenköhän sinne voi olla onttoja? Mikä se oikein selittäisi tuommoisi? Entäpä jos on ollut muinoin ammua ollut kehittynyttä kulttuuria, heillä on ollut sitten samanlaista tekniikkaa tai mitä nykyään niin on. Taikka nykyään niin ollaan vasta niin kuin kehittämässä sitä. Eli 3D-tulostus. Entäpä jos nämä on niin tulostettu? Patsat. Sehän selittäisi kaikki nämä hienot muodot ja yksityiskohdat. Ja olisiko siinä sitten ollut joku semmoinen muotti tuossa kädessä, että olisi tarvinnut tulosteen niin paljon, että siellä on ollut joku aine, mikä on sitten vaikka sulanut poikkeen tai haehtunut tai maatunut sitten tai jotain. Mutta tuossa on kyllä aika mielenkiintoinen kuva, että mitä olette. Voisiko olla, että ne on ollut muinainen tulostuslaite. No sitten tietysti siellä joku tietysti sanoi, että no ei ole todisteita. Mutta etteipä jos nämä on tehty tuhansia vuosia sitten. Etteipä jos ne on hävinnyt ne laitteet jo. On tullut joku semmoinen luonnonkatastrofi ja ne on sitten maatunut Jos vaikka ajatellaan, että Aator romu tuolla metässä. Jos vaikka 50-60-luvulla on jäänyt joku aatorato sinne, olette varmaan semmoisia nähnyt. Mitä niistä on nyt jäljellä, että on mennyt 50-60 vuotta. Ne on kyllä ruostunut aika lailla. Taikka sitten soa-aikuisia, jotta kalusto on jäänyt sinne mehtään. Niin kyllähän ne on ruostunut aika hyvin. Jos ajatellaan sitten, että mennään vaikka 100 vuotta eteenpäin, 1000 vuotta eteenpäin, niin ei niistä aatorumuista ole kyllä kovin paljon jäljellä. Samahan se on niistä muinaisista tulostusvehkeistäkin, että jos ne on sitten sillä lailla niin kuin hävinneet. No, nämä on vain spekulaatioita, mutta kyllä minä en tähän valtavirrateoriaan usko, että entäpä jos tällä maapallolla on ollut
tämmöisiä kehittyneitä kulttuuria aikaisemmin. Ja ne on sitten tämä jääkaas tai sitten joku luonnonmullistus on tullut ja ne on sitten tuhoutuneet. Täällähän on vaikka minkälaisia mielenkiintoisia jäänteitä on, mitä ei niin kuin virallinen tiede osaa selittää. Taikka selittää ne sillä tavalla, että ne on käsin kilikuteltuna. Ja esimerkiksi Egyptissähän on ollut korkeita kulttuuria tuota, ja siellähän on vaikka minkälaisia todisteita, että on ollut korkeampia teknologioita. Minä en nyt niitä rupea tässä luettelemaan niitä, niin minäpä pistän tuohon linkin tuohon alle, niin voitte katsoa. Siinä on ihan hyviä, suomen kielellä on videoita. Niin turha minun on tässä niitä toistoa, niin katsotaan sen, jos kiinnostaa, niin sen video, niin siinä on kyllä hyviä juttuja. Niin ja sittenhän on niitä Perussa, on näitä, ja Boliviassa oliko se Puma Punku, ja on vaikka minkälaista todistetta, että kyllä täällä on ollut tätä korkeampaa kulttuuria aikaisemmin. Mutta tässä. Saattepa pohtia, että onko ne tulostettu vai ei. No niin, selvä, hei.